ei vielä tähän. What? Älä mene yli. Yes! Hei! Yes! Come on! Siitäpä ei kun euron mollukalla ja... Kokeillaan nyt parikymmentä spinniä vaikka. Parikymmentä spinneroista, millä tuulella se graga oikein on. Mut kyllä on tässä nytten viime päivinä, niin hyvin kyllä pelit olleet semmosella suotuisella tuulella. Toki sitähän ne eivät aina ole, mutta hyvä, että joskus edes. Se täytyy muistaa. Kylläpä oli kuulkaa hyvä satsi tuossa vetää sinne kanaa. Tää on huono. Neljän kimpat on vasemmalla, mutta sieltä on tulossa tuhoaminen. Ei kerta kaikkia, ei minnekään. Ei sitten, ei minnekään. No. Emme tule saamaan edes tuota viiltoa, mikä sieltä olisi tuloillaan. No. Jätök. Näin. Niin. Kanaa söin, kuulkaas, oikein hyviä semmosia hyviä kanapiffelöitä, pihviä, mitä ne olikaan. Jotakin leikkeitä. Ja. Sitten ranskalaisia. Rannareita myöskin. Ihan oli ok. OK-setit. Nyt siihen päälle. No sielläkin on aina tonne meitellä sivussa nämä kimpat oikein. Vaili viilto sitten. Kiitos. Kaivat tämä. Hyvä. Nyt on hyvä. Hyvä. Hei, mikä väri, premium? Onko sininen? Vihreä? Joku? Vihreä? Ei. Mitä tekee nämä siniset täällä välissä? Mitä tekee tämä oranssi? Tää pitäisi olla pelkästään vihreitä täynnä. Voi trolli. Olisiko se rullan paikka? Käydäänpä muutama rullati rullaa pyöräyttelemässä. Joo, tämä onkin mielenkiintoinen tämä XXXtreme Extreme Lightning Roulette. Tässä on muistaakseni... Oho! 25 numerolla olisi ollut 600x. Siellä. Niin tässä on 2000x on se, taittaa se suuri olla niinku. 0. Pistetään. Noin. Yksi roundi tähän näin. Ja nyt kiitos jollekin noista numeroista, 2000x. Ei ihan. No 20 sieltä. Ja pistetäänpäs. Toista. Otin noin äänet poikkeen, niin ei sotkennu. Jos minäkin tässä jotain höpöttelen, niin päällekkäin huudetaan sitten muuten. Olisiko nyt? No 100x, mutta ei ole meikäläisen. Mikäläisen number. Niin ja 11, no 5. Joo,
Numero 11. Siellä on mulla kiinni. Euro. Ei. 22. Ohi meni. Ohi men. Ja vielä tämä. Ja sen jälkeen muiden pelien pariin. Pariin. Mitäs kertoimia sieltä nytten luikahtaapi? 100x olisi tarjolla, mutta ei taida meikäläisen numbereissa olla. No se osuu. 20 sieltä. Pistetään vielä yksi. Yhden kerran vielä. Niin ja täälläkin pystyy näitä niinku laittelemaan sitten. Kertoimia. Nyt on 100 asti. No siinä 0. 0 tai 29. 0 tai 29. Come on. 0, 0, 0, 11. Ai ai ai. No 20. Ja kertakielon päälle ja sitten lähdetään katselemaan, että mitäpä muualle kuuluu. Mittepä kuuluu muualle päin? Aha, vähän lagittaa näköjään. Lagittaa. 100 ja 100. Siellähän se olisi 21. Luikahappas siihen. Tupla 11. Eikö se ollut äskenkin 11? No, pitäisikö se yksi vielä? Tehdäänpäs tämmönen peliliike, kuulkaapas. Näin. Tommonen yksi vielä ja sitten. Kylläpä lagittaa. Niin, jäi lause kesken, että sitten muita pelejä kokeilemaan. Heti siihen etupeltoon nytten, harmi kun ei ole vaan kertoimia. Ei, mikä se olisi nyt semmoinen hyvä vaihtoehto? Book of Power. Temple Tumple 2. Big Bamboo. Tätähän minä pelasin tuossa alussa. Ostelin niitä bönyksiä. Hei, Crazy Time. Sekin on ihan mielenkiintoinen. Käydäänpäs Crazy Timea kokeilemassa. Muutama pyöräytys. Tää on kanssa ihan mielenkiintoinen. Näille tietenkin aina. Ja tonne. Tässä taitaa olla se maksimi, onko 5000x. 5000x, Crazy Time. Pelissä. Oi, coinflipistäkin ohi, rui, ohi, luikahti. Mm-hmm.
tässä on niinku nämä on niitä bonuksia tavallaan, bonuspelejä. Mhm. Nyt vois tulla toi mikä Pangchongchio. Onko se tossa? Ei riitä. Ei jaksa. Ei jaksa. Ei jaksa. Ei. Ei, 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 ei. Siitäpä ei kun toistoo vaan. Tuplataanpas kymppiin ja tämän jälkeen sitten muiden meininkien juttuihin, systeemeihin. Ihan jännittää nyt. Kotko, lähelle mene. Älä mene yli. Yes! Hei! Yes! Come on! Nyt! Kärähän nyt. Perhonen. Kärvähä. Kahe euron betsi. Anna nyt jotakin herkkua sieltä. Come on. 500x. Ihan varmasti trolli jo. Trolli. No 100x. Silläkin tulisi 2 hunttia. Double tai 100x. Mutta mä tiedän, että se menee. Minun veikkaus on, että tämä tipahtaa 5x. Tohon noin tipahtaa. Kattokaa. Mun veikkaus on se. Tähän näin. Taitaa aika hyvin onnistua tämä meikäläisen veikkaus. No 40. 80 kumminkin. 80 kumminkin. Ihan hyvä. Joo, mutta nyt kuulkaas lähdetään tosissaan katselemaan muita meininkejä. Mentalista. Pitäisikö käydä ostamassa? Ostamassa tota. Joo. Tästä näin kuulkaa pass. Ostetaan. Paljonko maksaa? Niin tässä on tota chanssit niinku saada toi tämä tai sitten nämä tai parhaimmat, kyllä. Sen tiedän melkein jo, että mitkä sieltä tulee. No Lobotomy ei kumminkaan ihan niin sanotusti huonoimmat. Katsotaan, tulluuko mitään. Vai haukkaako tyhjää? Kauheasti on lukkoja näkyvillä ainakin, jos ei muuta. Rakentaa, 50x, mutta ohi menee. Taitaa olla 0 bunaari tämä. No ei ehkä ihan kumminkaan, mutta jos se jotakin maksaa. Katsotaan, tulisi edes omat takaisin. Omat päkkiin edes. No parikymppiä, on sitten jo puolet tullut Baltiaralla. Nyt pitäis vaan osua. Älä sudi tyhjää.
älä sie sudi tyhjee. Ohi naukkuu, ohi naukkuu. Ja vikalla maaliin. Ei. No, puolet suurin piirtein tulta kaasi. Valtiarallan puolet. Mikäs tämä on? Bounty Hunters X Nutke. Sehän selviää kohta. Jaha. Paljonko tässä maksaa? Okei. Okay. Mä melkein kyllä arvaan, että kumpiko sieltä tulee. Se on melko varmasti Ride Spins, eikä nämä. Melko varma. Eikö niin? Mitkä tässä nyt tuli oikein? En tiedä, katsotaan. Katsotaan. Ensimmäinen kerta nimittäin, kun kokeilin tätä peliä. Missäs tässä näkyy ne kierrokset? Eiku, onko ne täällä, nämä? Nämä luodit. Vai? Joo, tossa on varmaan ne kierrokset. Mä älä nyt tähän hyy vielä. Okei. Tällä hetkellä on niinku 66x tulossa voittoa, 66x panos. Bounty Hunters Nutke, X. Tirvasihan siihen semmonen 10 000x voitto. 10 000x, ei oo paljon pyydetty. Oho, 167 on jo. No näin. Oi oi, sieltä on jo melkein 40 tulossa. Älä nyt jätä tähän vielä. Ei vielä tähän. What? Excuse me, sir. What are you doing? Oh. Siihenkin se hyyd. Siihen taas hyyd. No, otetaanhan tämä nyt tietenkin vastaan. En minä nyt niinku ollenkaan pahoillani ole, enkä pettynyt tähän meininkiin. Se oli kannattava ostos Bounty Hunters X Nutke X pelistä. Sitten seuraavan ostopelin pari. Joo, toi oli ihan ok. I didn't expect that. Totta. Big Boss Amazon Extreme. Kokeillaanpas tätä. Vain yksi kalareissu voi mennä näin villiksi. Okei. Okay. Äsken meinas kyllä jo tosissaan villiksi mennä, mutta toi oli hyvä. Mikäs tässä on? 20 senttiä.
Ai niin, joo, tää on tämmönen ihan niin sanotusti perus. Perus 100x. 100x maksaa tää bonaari. Tässä ei muita chance niinku mahdollisuuksia olekaan, kun vaan tämä yksi ottaa. Puolessa. No eihän nyt onko 25 tonnia, ei tönt paha. Joo. Mut ihan hyvin, 50 niin on jo yli 400 kumminkin. 400 toi jörbelöö. Katsotaanhan mitäs tämä tuu maille. Mitenköhän pitkä tää video muuten on jo. Musta tuntuu, että tässä on jokunen tovi tullut pölistyä ja höpistyä. Valitse ruukku. Yksi ilmaispyöräytys, okei. Okay. Eiku, niin plus yksi ilmaispyöräytys, okei. Okay. Mikäs tämä oli? Linkitetty kala vai mikä? Kenkä. Aha. Mikähän tuo kenkä oli? Tai siis niin, kenkähän on kenkä, mutta mikä oli niinku tarkoitus tuolla kengällä? Muukin kuin kävellä tai heitellä sitä. Aha, ensimmäisellä spinnillä big win, huge win. Okei. Täällä näkyy noin montako kiekkaa jäljellä. Pitäisikö tähän nyt niitä kenkiä saada sitten vai? Mikä on niinku homman nimi? Tänne kun pääsis tänne ihan loppuun asti. Mikäs nyt tuli? Waterfall. Aa, niin, elikkä nyt jos vielä tämä kun saatas, niin olisi päässyt tähän näin. Niinkö? Ilmeisestikin. Voi olla, että on kyllä väärässäkin. Taitahan yksi vielä. Vieläkö neljäskin tulee? Ei. Ja nyt sitten, Gale, valitsepas oikeat ruukut sieltä, missä on kaikkein herkullisimmat systeemit. Sieltä. Kalastaja tuli sieltä, entäpäs tuolta kala ja tuolta hyvä, en tiedä onko hyvä. Ai, mulla on hetkinen, niin mulla on yksi vielä. Tuolta, eikö tästä. No ilmaispyörityksiä yksi. Ai vieläkö mulla on? Aha, eikö mä lopukkaan? Mitenkäs se äsken loppu edellisessä bonaarissa niin nopeasti? Tuolta noin. Kenkä. Ai se tuon kenkään, kun se loppuu sitten. Joo. Jaa. Annahan nyt jotakin herkkujen herkkua siihen. This is not looking good. Taisi olla nolla bonaari. Nolla bonus. No ei ollut ihan. Aa, hetkinen!
Siis... Niin, se, ne ukot tuli niinku kaksi ukkoa valmiina tänne. Joo. No mut ei me tietenkään tähän päästä, tähän seuraavaan. Sehän on selvä homma. Taittiin päästä. No niin. Elikkä. Nytten tuliko se montako ilmaiskiekkaa? 10. Ja kaikki on X2. Okei. Okay. Tähän alkaa käymään mielenkiintoiseksi. Nyt pitäisi näitä äijiä saa. Näitä. Niin päästäisi taas eteenpäin. Ei. Ei, ei, ei. Voihan luikauttelija. Kylläpä rölläs. Voi. Mikäs on tämmönen? True Cult. Volatility Extreme. Okei. Oho. Paljonko tässä on? Joo. Tehänpä sillä lailla, että minä yhden tämmösen ostan ja sitten minä lopetan. Tää on nimittäin varmaan aika pirun pitkä tää video jo alkaa ruveta olemaan. Niin. Ei nyt ihan kumminkaan useita tunteja kehtää ruveta näitä videoita. Usean tunnin mittaisia videoita ruveta tekemään. Yksi tämmönen ja sitten lopetellaan. Mikä tuli? En tiedä. Varmaan huonompi. 10 spinniä. Let's go. Tuliko sieltä yksi lisää spinni meille? Meininkiä riittää näköjään mahdottomasti. Jaha. Mitäpä tuumaa hän? €14.40. Tuliko sinne taas yksi lisäspinni? Vai mikä toi? Tuossa luki äsken joku sakri. Toi plus yksi. Mitä se tarkoittaa? Mikä tää pelikote oli? True Cult. True Cult. Mitäs tuumailee nyt? No ei ollut kyllä oikein mitään tossa. Entäs nyt? Ei taida tämä äkkiä tuumata oikein mithään. Tuolin riisee. Tuolin piikkiin aina. Taisi olla tyhjä arpa. Ai niin, tuolla on X10 kerroinkin pystyy olemaan. No. Harmi vaan, kun ei osunut noille kertoa mitään. Okei, tää oli tämmönen. No, ei nyt kumminkaan ihan... Ihan niin, kuin, niin sanotusti... Nollaa tullut. Mut hei, tää on nyt kyllä varmaan jo niin pitkä tää video, että minä taidan nyt lopettaa. Jotenka, kiitoksia kaikille taas kerran. 380.
Ja tällä kertaa kävi näin. 50 380. Ois voinut huonomminkin mennä. Tää on viime päivinä kyllä kohta semmosia mukavia, pieniä mukavia yllätyksiä tullut. Kyllä. Hei, kiitoksia kaikille ja näin tällä kertaa palataan taas astialle uudelleen tossa joku päivä.